Meillä AdFlowlla on käytössä sellaisia sitouttamiskeinoja, että me panostetaan työssä viihtymiseen. Me ollaan sisustettu esimerkiksi tämä meidän toimisto tosi kodikkaaksi. Me järjestetään paljon yhteisiä tapahtumia, että meillä se tykypäivä ei ole vain kerran vuodessa. Me ollaan tänä vuonna käyty esimerkiksi jo Palamo-reissussa, juhlittu yrityksen 10-vuotisjuhlia, ollaan käyty golfaamassa ja raveissa. Ja lisäksi meillä on tarjolla tämmöisiä säännöllisiä liikuntavuoroja. Siellä on muun muassa pesistä ja sählyä. Meillä kaikki työntekijät on osakkaita. Ne tulee, jos he on riittävän kauan yrityksessä, käytännössä se on oikeastaan niin kuin ensimmäinen vuosi, että kun tilikausi päättyy, niin heistä tulee pienosakkaita yritykseen. Ja mitä kauemmin olet ollut, niin sitä isompi osakas saavat. Hierontaetuuksista ja ulkomaanmatkoista ja muista, koska se ei vaan budjetillisesti ole meille niin kuin mahdollista, mutta sitten me halutaan jakaa sitä mahdollista myöhempää tuloa ja hyvää niin tasapuolisesti kaikille, jotka on sitä ollut rakentamassa. Olipa nyt niin kuin kotimaan rekryjä tai sitten olipa sitten ulkomailta tulevia ihmisiä, niin se, että miten ihmiset perehdytetään, että siitä, että miten tyytyväisiä he on siihen työpaikkaansa ja siihen perehdytykseen. Ja mitä tyytyväisempi sä olet niin kuin tällaisiin asioihin, niin siitä työstä tulee merkityksellisesti ja sulle tulee se olo, että sä voit onnistua. Ja se, että mikä sitten voi kulttuurillisia eroja, niin myöskin on, niitä on hyvä niin kuin käydä läpi, että se voi olla aikamoinen kulttuurisokki. Shokki tulla Suomeen töihin, että kun me ollaan kuitenkin aika tasa-arvoinen maa ja muuten, niin se voi olla hämmentävää monelle sitten, että tämmöisiä asioita. Mun mielestä ne on semmoisia sitouttavia, että tulipa meille mistä tahansa, niin palkka-asiat ja kaikki muut katsotaan sen ihmisen osaamisen mukaan. Ei se, että mikä sukupuoli sulla on tai mikä ikäinen sinä oot tai muuten. Että se on se osaaminen ja se innostus siihen asiaan ja miten oppii uusia asioita ja on niin kuin kiinnostunut ottamaan niin kuin koppia sellaisista asioista.